Moikka! Mä oon nyt menossa hakemaan Jereä kyytiin ja me lähdetään tätä tuonne Jyväskylään päin ihmettelee brevikseen vähän leveämpää vannetta ensi kaudelle. Ihmetellään tämän video aikana, minkälaiset vanteet tulee missä koossa ja sovitetaan sitten niitä myöhemmin seuraavana päivänä tuohon brevikselle ja toivotaan, että ne istuisi sitten ilman mitään ihmeempiä murheita. Ihmetellään ja katsotaan, mitä kaikkea tässä matkan varrella tapahtuu. Tää oli sentään bensa. Kyllä. Joo, ei jos. No, mikäs meillä on meininki? Meillä on hyvä meininki. Me ollaan nyt vielä matkalla. Otettiin tosta matkan varrella tämmöset Motor Oil -energiajuomat. Kumpikaan meistä ei ole kokeillut tommosta, niin ajateltiin, että jos laitetaan nyt testiin tässä matkan aikana, että miltä maistuu. Jaa, mitähän mä tän maku kuvailisin. Aha, siellä on vähän rekka lentänyt. My god. Joo, olis hyvä. Kyllä sitä juo. Vois maistaa kans. Semmonen 3/5. Ei ollut paha. Ihan hyvä oli. Joo. 4/5. Mielipiteitä BMW:stä. Oh, tämä mukava auto ja en voi kieltää sitä. Tykkään tästä. Kyllä tämä Mitsun ja Kian ihan mennen tulevia on mukavuutta. Mitäs Japan Racingkei oltiin menossa kattoon? JR24 tulee semmosessa 19 tuuman koossa ja 8,5 tuumaa leveet, niin käydään ihmettelemään. Kohta 100 kilsaa matkaa, niin ollaan perillistä nähdä vähän, että minkälaiset setit siellä on. Kyllä vanteet lähti messiin ja nyt ollaan ajelemassa takas Hyvinkäälle päin ja tosiaan ihan vaan vanteen koko 18 tuumaset, 12,5 tuumaa takaset leveät ja etuvanteet on 11,5 leveät ja sitten niitä pitäisi sovitella tuohon brevikseen ja katsella, että miltä se näyttää, mutta ei siinä, ajellaan nyt ihan turvallisesti tonne kotiin päin. Nyt olisi tosiaan brevikseen toiselle puolelle laitettu noin vanteet alle ja en ole säätänyt yhtään niin kuin alaspäin tällä hetkellä, koska ne pussit tulee joka tapauksessa, niin ei jaksa tässä pakkasessa nyt ylimääräistä duunia tehdä. Niin katsotaan miltä se näyttää nyt ja hyvin näyttäisi istuvan noin tällä hetkellä kun katsoo ja sitten viimeistellyt sitten kun laitetaan pussit ja hakee ne oikeat paikat. Ja katsotaan miltä noi näyttää. Takavanteet tässä oli 12,5 tuumaa leveet ja ne oli halka sieltä 18 tuumaa. Ja tosiaan tässä on inside lukee tässä, koska nämä on käännetty noin renkaat tuon päälle, niin tuolta ulkoreunalta oli kulunut toiselta puolelta. Ja edessä 11,5 tuumaset ja hyvin istuu, ei ota iskaritolppaa, mä vähän pelkäsin aluksi, että ottaako se johonkin kiinni, mutta todella hyvin nämä istuu. Etuset, tosta kun tiputetaan, niin se menee hyvin tonne. Taakse joudutaan varmaan vähän ottaa kamberia.
että saatais toi kokonaan tonne istuu. Mut katsotaan, että sit kun se tosta alaspäin tipahtaa, että miten se tonne uppoo. Ja toisella puolella mulla on vielä nää Japan Racingit alla, niin ton näköiset nää oli 40 millispeisareilla tällä hetkellä. Niin tota, kyllä se on iso muutos. Tossa kuvassa, mikä tässä videossa onkin, niin siellä Japan Racingin niin sanotusti alla, niin en millään tavalla mollaa. Nää hinta-laatusuhdeltaan hyvät vanteet. Ei ollut mitään moitettavaa mulla, eikä mitään huonoja kokemuksia. Mutta tällä kertaa saatiin vähän levempää vannetta tähän ja halutaan noi spacerit pois välistä, niin hommasin tämmöset workin vanteet ja saatiin vähän levempää settiä alle, niin näyttää myös paremmalta. Ja on kasattavat ja sen semmoista, niin ei siinä. Palataan sitten taas ensi video parissa ja tää oli tällä kertaa tämmönen video ja kaikkea muutakin on tulossa. Pysy kanavalla ja nähdään taas ensi kerralla. Se on moro!